Puhutaan vähän kuorma-autojen ja raskaiden ajoneuvoyhdistelmien polttoaineen kulutuksesta ja siitä, miten ajonopeus vaikuttaa kulutukseen. Polttoaine on usein kuljetusyrityksen suurin yksittäinen kuluerä, tai lähes yhtä suuri kuin palkkakustannukset. Siksi kulutukseen vaikuttaviin tekijöihin kannattaa kiinnittää huomiota. Polttoaineen kulutus on hyvin riippuvainen ajonopeudesta, ja jo pienenkin nopeuden laskun vaikutus on merkittävä, sillä ilmanvastus kasvaa nopeuden neliössä. Ilmanvastus muodostaakin jopa 40% raskaan ajoneuvon polttoaineen kulutuksesta maantieajossa. Jos lasketaan ajonopeus 88–82 kilometriin tunnissa, ilmanvastus pienenee noin 13% ja sen vaikutus polttoaineen kulutukseen on luokkaa 5–7%. Mitä se sitten tarkoittaa litroissa tai kaasukiloissa? Jos nopeudella 88 kilometriä tunnissa kulutus on vaikkapa 30 litraa satasella, olisi se 82 kilometrin tuntinopeudella 2 litraa vähemmän. Jos päivässä ajetaan esimerkiksi 500 kilometriä, säästö on 10 litraa päivässä. Se tarkoittaa 50 litraa viikossa, 200 litraa kuukaudessa ja 2400 litraa vuodessa. Jokainen voi itse laskea paljonko se on euroissa, ja tämä esimerkki oli yhdelle autolle. Jos kuljetusyrityksessä on 10 autoa, puhutaankin jo 24 000 litran säästöpotentiaalista vuodessa. Ajonopeus vaikuttaa kulutukseen ihan samalla tavalla riippumatta siitä, millä käyttövoimalla auto kulkee. Ilmanvastuksen rooli on merkittävä, jopa 40% raskaan ajoneuvon kulutuksesta maantieajossa. Ja nyt sitten tämän jutun varsinaiseen pähkinään. Yleisesti ottaen raskaalla kalustolla ajetaan liian lujaa. Varsinkin kun muistetaan, että lain sallima kuorma-autojen suurin sallittu ajonopeus on 80 kilometriä tunnissa. Eli kuorma-autolla ei saa ajaa 80 kovempaa. Nopeuden rajoitin, joka asetetaan tasoon 90 kilometriä tunnissa, ainoastaan estää ajamasta 90 kovempaa, mutta se ei laillista ajamasta kovempaa kuin 80 kilometriä tunnissa. Suomi tavoittelee liikenteen kasvihuonepäästöjen puolittamista vuoteen 2030 mennessä verrattuna vuoden 2005 tasoon. Ja tässä meillä on vielä tekemistä. Merkittävässä roolissa on tietenkin fossiilisten polttoaineiden käytön vähentäminen. Muistetaan siis ajonopeuden ja ilmanvastuksen merkitys kulutukseen. Helppo tapa säästää enemmän ja päästää vähemmän.